Tossa näkyy norppa. Ja kun pyöräilin tuolta tänne päin, luulen, että se on oikein norppa. Vitsi, että on kauniit maisemat. Ei tuule. Tällaisen nähtäväksi vielä. Tässä on Muurahainen. Jossakin vielä. Löysin tämmösen paikan. Yhden tien päällystä. Se löytyy tämmönen niinku... En tiedä mikä piste tää on. Sieltä löytyy myyjä haluan kerran. Joo. Sitten ei muuta kuin takaisin päin. Tosi komeen näköistä. Ihan tyyntä. Mitäs täältä löytyy? Auringonlaskun penkki.